moni luulee, ettei toimi. Minkä tekee tai? Vau. Wow. It is farsi. It is farsi indeed. Hei, nyt se on jo full screen, se ei mitään hätää. Tää menee ihan hyvin. Mä varmaan joutu ottaa alertit vielä muuten pois. Joo, siis tää on sen verran kuitenkin vanhempi tää, niin. Sen verran vanhempi, niin resoluutio on vähän mitä on. Kai me katsotaan tää intro. Tämähän on siisti kuin mikä. Mutta vähän volumea pienemmällä. Ja musiikit on 5/5. Siis tää on oikeastaan 5/5 videopeli. Oikein mukavaa viikon alkuun kaikille. Kyllä. Onko Lionhead vielä hengissä? Eikä se ole enää hengissä. Yksi tähti per asennuslevy. Kyllä se on 4 tähden peli vähintään. Taitaa olla Kongas. Voi rippistä. Mikä studio? Sieltähän on uutta Fablea vissiin niin kuin tulossa, mutta... Mutta tota, mikä studio sitä tekee? Eikö se ole yhdessä vaiheessa, että se oli tää... Tiisasivat, että se on tää, kuka tekee tätä Forza Horizonia, niitten studioissa tehnyt. Itse odotan kyllä nelosta innolla. Odotan innolla kyllä. Kolmonen oli vähän, se oli kyllä letdown. Se oli pelillisesti ihan ok, mutta se tarina oli tosi huono. Se oli tosi huono. Joskus siinä ei ollut niinku mitään järkeä. Meillä on alertikki päällä, voi luoja. Hafsteri päräyttää sitä, että hei kuule 25 kuukautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi taas. Pöyjä. Ota alertit pois. Pitääkö me tehdä sellainen... No eihän tässä nyt oikein voi tehdä minkään muunlaista kuin iso mörssäri. Mun mielestä oikein niin magia sun muu ei sinänsä oikein kannata tässä. Ilmeisesti jo Xbox ja PC. PC on uusi Fable, mitä sitten tulee joskus. Eilen Sekiro läpi. Nyt haluan pelaa kevyttä helppoa. Fable on hyvä siinä. Mä muistin, että tässä olisi kertoja, mutta se ilmeisesti tulee vasta seuraavassa. Sotkuauto odottelu. Ai saakeli. Fable 4 vie avaruuteen asti. Siis Peter Molyneuxhan sanoi, että tää peli alkaa siitä, että sä näet jonkun pienen puun tota noin. Mikä se on? Ei se varso. Ei, mikä se on? En mä tiedä. Ja sit kun peli etenee, sä näet myös, kun se puu kasvaa. Tää on tietysti niin mahtava. Fable 2 ei ns. Virallisesti. Se löytyy Game Passista ja sä pystyt ilmeisesti niin kuin xCloudin kautta striimaamaan sen PC:llä. Mut muuten sitä ei ole koskaan käännetty PC:llä. Ykkönen ja kolmonen on. Mä en ymmärrä, minkä takia 2 ei ole. Koska se on Microsoft Studiosin peli. Ihan niinku tää ykkönenkin. Kolmosta ei enää kai myydä. No se on Game Passissa kans kyllä. Voi luoja. Nyt mä heitän alertit tauolle. Siksi aikaa, ottakaa kun mä saan hiiren täältä jostain. Onko joku nähnyt mun hiiret? Siellä. Joo, näin. It just works. Kyllä. Se toimii. Joo. Ja nyt voi laittaa nuo täysille, koska volumet on säädetty. Kyllä. Hei, tervetuloa striimipelailun pariin. Mun nimi on Merkur. Tänään ruvetaan pelaamaan Fable The Lost Chaptersia. Ja kuten tuossa äsken vähän sanottiin, niin mä oon siis aloittanut tän mun kanaville monta kertaa. Tää on yksi mun suosikkipeleistä, tää on oikeesti hirveän hyvä peli. Ja me viimeksi vanhalle kanavalle pelattiin Anniversary Editioni tästä ykkösestä, mikä sitten jäi valitettavasti. Mä sain tosiaan tänään selville, että tää kakkonen, mikä on ainoastaan tullut Xbox 360, on pelattavissa myös PC:llä xCloudin kautta, joten sen takia mä haluan nyt tässä ja nyt aloittaa tän trilogian. Me tullaan pelaamaan koko trilogia
ainakin puheissa. Todennäköisesti me pelataan tätä 3 tuntia, sit me ei enää koskaan kosketa tähän, mutta me yritetään parhaan. Se on chatin vika. Chatin vika, jos tätä ei koskaan pelata. Ja tossa vähän meinattiin, että pahiksella pelata. Mä en ole ikinä pelannut pahiksella mitään peliä, joten pahiksella pelata. Näin. Ja ilmeisesti Microsoft ei tykkää rahasta, koska siis Fablehan on tosi suosittu ja rakastettu sarja kyllä. Joo. Mä olen Merkur. Mä ajattelin, että jos joku miettii, että kuka tää mies täällä. Peselle kanssa. Pese heitti päivän ruokakysymyksen myös teille YouTubeen sinne. Saa vastata kommenteissa. Jos joutuisit syömään joko kattokassis, mitä kattokassisen tai nukkumatin, niin kumman söisit? Mä en oo ihan varma, mikä on kattokassinen. Eikö se ole se joku lapsi jostain sadusta, joka lensi katossa? Tai jossain sillä talojen katolla? Kyllä mä varmaan kattokassisen, koska jos nukkumatin syö, niin sit kukaan ei koskaan näe hyviä unia. Eikö se näin mene? Joten mä teen sellaisen yhteiskuntapalveluksen ja mä syön kattokassisen. Mä en ajattele omaa etua ollenkaan. Mä oon ihan varma, että nukkumatti on parempaa. Parempaa, mutta näin. Mut hei, ruvetaan pelaamaan. Pahiksella pelataan ja näin. Ja Smausirkalla, hei, kiitoksia tilauksesta. Sori, meillä on alertit pois, koska mä nauhoittelen YouTubeen tää samalla, mutta alertit on tällä hetkellä tauolla. Käydään sitten tossa jossain vaiheessa niitä läpi. Iso kiitos tilauksesta ja tervetuloa mukaan. Pussipä perheeseen. Propeli perses. No niin, se on ihan hyvä. Tulee sellaista lisämakua siihen. Joo. Heille, kekään tiedä, mikä Fable on, niin tää on tämmönen kevyt roolipeliseikkailu, missä me pelataan pojalla, mikä kasvaa aikuiseksi vanhaksi mieheksi, ja jonka päätökset vaikuttavat koko maailmaan. Mitä sankari tekee? Se on se juttu. Otan kontinua, tää pitää lähteä tästä heti, ja mä vaihan sitten näin pelikuvaksi. Niin, näin. Ja nyt se hyppää myös sit fullscreeni, eikö? Yes! Yes! Just niin kuin mä suunnittelin. Tervetuloa seuraamaan, pelataan Fable, The Lost Chapters. Deep in the forest of Albion, in the small town of Oakvale, unchanged by time and untouched by the sword. Here lived a boy and his family, a boy dreaming of greatness, of one day being a hero. Pesemään otot tähän politiikkaan millään tapaa kantaa. Sometimes he imagined himself as a noble knight or a powerful wizard. And other times he dreamt he'd be an evil warrior. Meistä taisi tulla evil warrior. But in all his dreams of greatness, he could not possibly imagine the power of the destiny that lay before him. Come on, wake up. Siis mun täytyy sanoa, että tämä Lost Chapters on niinku visuaalisesti todella, todella paljon paremman näköinen, mitä Anniversary. Se voi olla ehkä sellainen niinku hot take, mä en ole ihan varma, mutta mä tykkään tästä, miten niinku värikäs ja karkkinen tää on. Verrattuna sen Anniversary, siinä on tosi paljon niinku washed, no vähän sellaiset niinku, niin, pestyt ne värit. Antihirodista. Ylivoimaisesti paras peli ikinä, mitä on koskaan missään videopelissä. Maailman isommat kädet ja isot jalat. Tää on kyllä ihan vitu huikeeta. Tsiikakkaan nyt tää tyyppi. Eikö tässä ollut tää... Joo, on. H-napilla. Mun mielestä jokaisessa pelissä tulee H, eli hero button, eli sankari. Sä voit katsoa noin. Tsiikakkaan näitä käsi. Herran jumala, ne ei mä homma ruutuunkaan. Älyt. Valtavat jalat. Huikeet släbärit. Siinä se on. Se on meidän sankari. Hei, Konde. Komea nuori mies. Sitä kasvaa vielä sankareiden sankari. Meidän siskolla on synttärit. Meidän siskolla on synttärit, mitkä me unohdettiin. Vaikka emme myönnetä sitä ja meidän täytyy tehdä hyviä tai pahoja tekoja. Että me saadaan 4 vai 5 kolikkoa, millä Let me hear some good reports about your behavior, and I'll give you some money for your sister's birthday present. Aivan. Selvä homma. Pääsinkö näitä? You find your sister's diary.
Harvest day 15. Mother is away again. She never tells us where. I think father is a little sad when she goes. Harvest day 18. I had that nightmare again last night. There's a big room, and right in the middle of it, there is a big swooshing light that feels like it's going to suck me in. I still couldn't see what was in the middle of it. I don't think I ever want to. Harvest day 19. I had another dream. I was opening birthday present, and I was so happy. Then something happened, and it was so horrible it woke me up. I think that part was only a dream, though. Harvest day 21st. It's my birthday today. I bet my brother forgets again, but at least mother will be back. I got up early to look out over the sea, and now I'm going to play in the top field. Se. Miksi tää kana tuli tän? Why the chicken follows us? Joo, nyt on eka. Mä en oo ikinä ollut pahis tässä. Nyt mä ensimmäistä kertaa pelataan pahiksella. This belongs to your parents. They don't look interesting. Contains your father's clothes. Cupboard full of blankets. Okay. Sen verran nauhoittelin tuossa vähän testasin, että volumet pitäisi olla vissiin kondiksessa. Kondiksessa, mutta tota, en oo varma. Toivon mukaan. Oakvale on tosi nätti ja kiva kaupunki. Sitä on tosi kuumia vosui. I'm never going to find love sitting here. I need to travel. See the rest of Albion. Jeetterällä tuu heti kuule ampua alas. You'll race yourself to an early grave, you will. Ja tosiaan, jos on tänne vihreä tota noin, niin ääriviiva tai tällainen loiste hehku hahmossa, niin sillä on joku tehtävä sulla. I've lost Rosie. I left her and I can't remember where. Ei voi hyppiä. Mun mielestä hyppiminen on yliarvostettu. Terveisin Sekiro. Her stuffing needs changing today and I can't find her. Please help. Mua nyt jo harmittaa tää, että mä... Siis miettikää, että esim. Tälle tytölle me joudutaan olla ilkeä. Tää oli teidän vika. She's a lovely little furry bear with a blue patch on her back. Ja musta tuntuu, että meidän sankarilla kestää hetkinen, kun sisäistää tää viesti, mitä tuo tyttö sille kertoo. Okei, okay, eli sillä on nalle hukas. Hello lad, I'm a trader. I wander the world buying and selling wares, especially to find folk like your good self. Urenta, eli no vähän, ei täällä ole hammaslääkäreitä tällaisessa pienessä kylässä. Some little girl I saw said you have a sister, and it's her birthday. Kai me kaikki yritetään kasvattaa tollaset viikset, niin on tällä traderilla. It just so happens that I have a rather nice box of sweets here. Guaranteed to put a smile on any sister's face, for only 3 gold pieces. Sorry, meillä ei ole kolikoita. I'm afraid you seem to be short of funds, Sonny. Just 3 gold coins is all I ask, and your sister will love them. Remember, your father will give you money if he hears good reports about you. Mistä tuo tietää? Mistä tuo tietää, että meidän isä antaa meille rahaa, jos me tehdään tota noin hyviä tekoja? Kauppiat vaan tietää vissi. Baariin ei päästä valitettavasti jo ikää sellaisen. Siis kaikista parasta on se, että mä voin... Ottakaas nyt. Älä. Miksi sä... Eiku, potkaa sitä kanaa. Kick the chicken. I hope you bought your sister something nice for her birthday. You'll race yourself to an early grave, you will. Get your miscellaneous items here. Kick the chicken. Is your father around? God damn it. Tää ei toimi. Tää peli ei toiminut ollenkaan. Mind how you go, kid. Siis tosi evil. Meppä ite potkin kanoja. Kansa vaan nauraa sen. Honestly, where's that good-for-nothing husband of mine? Where's that filthy layabout husband of mine? With some woman I don't doubt. I run his house, bring up his children, and what do I get in return? Nothing. If you find him, let me know, won't you? Miksi miehet on näin perseestään? Chicken Chaser. Joo, siis meidän titteli tällä hetkellä on Chicken Chaser. Eli silloin mies hukas. Se mies on hukas. Me tiedetään, missä mies on. Ja tästä tulee ensimmäinen tällainen moraalikysymys. Haluatko sä tota noin...
mitä sä haluat tehdä. Ammuin Fallout 3, jos Vault 1 oli ykkösen overseerin naamaa, kun se ei antanut salasanaa ove. Sä potkaisit kannan. Mut, mä uskon, että se ei antanut sitä koodia senkään jälkeen sulle. Mä oon ihan varma, ettei mitäs tehdä jotain täällä. What? I was just, I've never even met this woman. Who is she? Look, Sonny, keep your mouth shut about this, right? My wife's home with our little ones, and I'm supposed to be working. But a man should be entitled to do what he likes, don't you think? Niin, kaikki chatin miehet. Miesten kuuluu tehdä, mitä miehet haluaa tehdä. Tell you what, if you keep this little secret, I'll give you a gold piece. Yo, will you take his bribe and commit a bad deed? Beware gossip travers very quickly in Oakvale. Kyllä, jos me pahiksena pelataan, niin kyllä meidän täytyy ottaa sen lahjus vastaan. Good lad. Here, have this gold piece. Mutta, koska me ollaan niin ultimaattisen kusipää. My advice to you, don't get tied down to one woman. Niin. Look after yourself. Forget everyone else. Sieltä tuli kuule elämäohjeita kaikille. First bad deed. Rippist. Rupeeko ne pusuttelemaan täällä? Mä menen tänne nurkan taakse. Mun mielestä niitten pitäis oikein niinku pusutella. Herra jästäs. Mun nythän me mennään kertoo sen vaimolle, eikö se on niinku ultimaattinen kusipää? Eikö se näin oo? No onks sulle kans terveys? Haluan syödä nyt, just nyt jääkaapissa olevaa lohisalaa. Ai että. Kuulostapa hyvältä. Niin kun mä mietin, eikö se ultimaattinen pahis, jos sä oot rahat, mut sit sä menet silti vasikoon. Ja sitä potkast kerran kannan. Miks se lähtee mun perään? Hei, mikä juttu? Leave me alone. Miks nää vartijat tulee mun kimppuun? Where's that filthy layabout husband of mine? Mä bustaan sen. Niin ottaa rahat ja kertoo vaimolle. With some woman I don't doubt. I run his house, bring up his children, and what do I get him? If you find him, let me know, won't you? Okay. Tell the woman about her cheating husband, kyl. You have? Right. Joo, se lahjo, mutta se antoi mulle kullan ja että mä en kertois, mutta mä kerron kuitenkin. Thank you, young sir, for telling me. Joo, ei mitään, on ilmaisi. Right, got you, you little ruffian. Minkä takia? Mitä? Nyt se vaimo juoksee! I've heard reports that you've been doing bad deeds. En oo. Accessory to improper man and lady behavior. That sort of behavior is not acceptable. If you were older, you'd be apprehended and fined by the town guards. Mut missattiin se, kun se... To decide if behaving like that is worth it, my young varti. Friend. I'll leave it at that for now. But think about ja what I've said. Ja miks toi kana häärii tossa meidän ees? Kun se koko maailma pysähtyi, paitsi se vaimo. Se vaimo jatkoi juoksemista ja me missataan nyt se, kun se menee valittaa sille miehelle. Please, my dear, I can explain everything. No niin, me missattiin kai. Don't insult me anymore! Me missattiin kai. My mother was right about you! We weren't doing anything, honest. Älä raavi takapuolta. Well, if you think I'm going to cook and clean mitäs for you? Mitäs me juttelen? You little swine, I thought we had a deal. Who is she anyway? I'm grateful for your information, lad. Ei mitään. Philandering swine! Philandering swine! You filthy swine! I ought to... Nyt meistä tulee kyllä huikea sankari. Niin, sekin moraalipoliisit siellä. Ja toi yksi tärisee tossa. Sulla oli se nalle hukassa ja mennäänpä tänne vielä. Svainhandler! Could you do me a favor? I've got to, you know, answer a call of nature. Oh, stay here and watch this stock for me. There's a good lad.
Just stand between those two stacks and don't move. Okay. I'll put a good word in for you when I get back. Mä uskon, mä voin tehdä tän kyllä. Right, won't be long. Tiri tulee kans oikein hyvä ilta. My cousin says that the barrels in these warehouses might have stuff in them. Quick, while he's away, smash his barrels up and see what's inside. Tää oli vähän tällaista ihmissuhdedraamaa, mutta... Unless you're too scared. Unless you're just a big blubbing girl. Okei, okay, ensinnäkin me lyödään tota lasta turpea. Come on! Let's go and break stuff! What's that for? What's that for? Oi toista. Is there a stand here like a lemon? Ja sit tuhotaan nää kaikki barrelit täältä. I commit a bad deed. Tässä lävä hirveä tästä meidän pelihahmosta kyllä. Tää on ihan teidän vika. Tää on aivan teidän vika. Se mulla on kerran vielä tuota. What's that for? That's more like it. Siellä missään ei ollut mitään, niissä oli vaan ötököitä. Oh god. Excellent, thanks lad. You've done me a big favor. Okay. Enhän. I'll let your dad know what a splendid watchman you made. Mitä mä sain tehdä? Good deed! Mä hajotin kaikki! Halo? Okay. Eli me ei voida olla pahis ilmeisesti tässä. Sorry son, not the time for you now. Okei, okay. No ei mitään, saadaan kolikko sit kuitenkin. Sanokohan tää lapsi meillä mitään sit ihmeempää. Did you find anything in those barrels? En. What's that for? Se oli kosto. Kosto kaikesta. Rousia mä en mielelläni lyö, se on kyllä. Se on vähän sellainen. Vähän sellainen kyllä. Toinen hyvä. Ei tää oli ihan farssi. On paskin pahan teki. Älä kyttä aikas. Get him off me. Please help. Oi. He goes around the town beating up anyone smaller than him. But you look strong. I bet you could scare him off for good. Hopea toffe. Ai että. Jos mä yttelen tällä. What do you want? I'm just dealing with this brat. He was irritating me, playing with my sister and her stupid teddy bear. Now he won't give it to me, just because I said I'd rip his stupid head off. I told him, if he doesn't do what I say, I'm gonna make his life a misery. Why are you playing with baby? Oh, no! Oi. First this boy was being nasty Hicks. To me, and now you're hitting me too! Me and Emily just wanted to play with Rosie. I don't know what I've done. Someone tell me what I've done. Just take Rosie if it means you'll leave me alone. Siis mä oon niinku nyt... Tää on ihan hirveetä. Minkä takia te halusit? Mä löydän totakin. It hurts! Get him! Nice work. Now I'll give you half his pocket money if you let me have her. Thanks. Voidaanko mä aloittaa tää alusta? Here, take his money as a reward for returning it to me. Now, Rosie, what game shall we play, huh? Teddy no legs? What about burning fur? Vähän voi lyödä ja good word. Okei, eli meillä on tarpeeksi. Mä lyön sua uudestaan. I'm sorry. I'll leave him alone. Just please don't hit me again. Mä oon silleen, tiiätsä, mä tasapainottelen tässä. Mä en vielä ihan varma kumpaan suuntaan mä käännyn. Thank you, but please don't hit me like that. Sorry. Ei ollut tarkoitus. Eli meillä on kaksi hyvää good deedia. Meillä on kolme kolikkoa. Jos mä menen juttelemaan meidän isälle tällä hetkellä. Mun mielestä tässä taisi olla niinku kaikki tehtävät so far. Look, there's a little swine. I'm going after him. Eli vartija perä. Ei, perkele. Leave me alone. Kolmas hyvä teko. Huonoin pahis ikin missään videopelissä. Miksi? No mitä sä oot sanomassa mulle? What? You again? No niin.
I'm hearing of your mischief rather regularly. Shall we remind ourselves? Mm-hmm. Destruction of a person's vendibles. Violent conduct towards a person or persons without God's permission. Tykkäät voi saada niinku vartijan luvan kuitenkin piestä joku. Giving of a teddy bear to a person likely to rip off its head. Accessory to improper man and lady behavior. Do you realize the trouble you'd be in if you weren't such a little un? Now go and keep yourself out of trouble. Okay. Okay. Selvä. Mutta onkaan käydään ostamassa. Tai voidaan isällä mennä juttelemaan ekaan, että saadaanko me sieltä jotain. Jotain tota noin. Hän on meidän sisko siis. Mitä? Onko mä jutellut sille koskaan? Hello, little brother. I hope you haven't forgotten what day it is. Vai triggeröikö tää tän saman tien? I'm sorry if I woke you up last night. It was another of those dreams. I was standing in this field when something happened. But I can't remember what. Never mind that though. I'm still waiting for my present. Okay, Aza. You haven't forgotten what day it is, have you? Where's my present then? Time sieltä mitään. Searching through containers is a good way to find items. Be careful of stealing from the house. Me varmaan riltaan ruveta vähän varastelemaan kanssa. Varastelemaan sitten taloista. Ainut mikä huono puoli tässä pelissä on tavallaan niin kuin, jossa yrität esim. Pelata vähän niin kuin jonkunnäköistä stelttityyppiä, niin tässä ei ole hirveän hyviä stelttiarmoreita, eli sun tavallaan niin kuin täytyy kuitenkin tehdä itsestä sellainen tankkimörssari, että sä pärjäät loppupeleissä. Sky, miksei sun pelissä voi lyödä lapsia, tai miksei siinä ole tällaisia viiksiä kellään tyypillä? Give me 3 gold pieces now, and they're yours. Young sir, they are yours. Wish your sister a happy birthday for me now, won't you? Tähän meidän tosiaan isä sanoo näistä kaikista pahoista jutuista. Pahoista jutuista, mitä me ollaan tehty. Se tuntuu, että se on hirveän ylpeä kyllä. I'm a man of my word. So, here's the gold for your good deeds. Niin, me saadaan hyvistä jutuista kultaa, okei. Okay. Nice. But if you think that I'll turn a blind eye to your mischief, you're very wrong. Sorry. Look, try to keep out of trouble, please. For me. I see. So you finally got your sister a present. Well, go and give it to her then. Eikä me täältä päästä nopeampaa. Syöt nuo suklaat. Sitä valitettavasti ei pysty. Ei pysty syömään. Antaa tyhjän rasin. Tai edes parhaat syönyt sieltä pois. Se olisi perseleipiä. Mikä on perseleipä? Lidlissä edelleen mun pitäisi rakentaa vohveleet. Niitä sellaisia kovia vohveleita, mitkä on sellaisia jotain, onko sillä jotain hunajaa tai jotain siellä sisällä tai jotain toffeja. Tai jos laitat ne kahvikupin päälle, niin sille ihanasti lämpeästi. Saisinko muistuttaa taas, ette tule rikosvastuussa nuoren ikäsi takia? Se pieni etuuksia. Ne on siis törkeä hyviä, Lidlista saa niitä. I knew you were going to bring me chocolates. It's just like my dream. Come on, let's go home. Mother will be back for my party any minute now. Let's go. Meillä on 3 kultaa vielä. GG. Wait, there's something wrong. Bandits! It's really happening. They're here. You've got to hide. Got one. Rippistä. 90 kilometrin päässä voi käydä hakemassa kuitenkin. Koska ne on sen verran herkullisia. Evil had come to Oakvale. Bandits wielding torches and steel, slaying and burning all in their path. Blood-red flames lit the night as the villagers screamed and begged for mercy, and soon their bodies filled the streets.
Then the raiders reached the last house where the boy and his family lived. It was them they had slaughtered so many to find. The father fought to protect his kin, but he was no warrior and fell mortally wounded. The bandits ripped the house apart, but could not find the boy. Through torture and threats, his mother and sister remained silent, and their furious attackers took them both. From the nearby woods, the boy watched as all he knew was taken away. His whole life was crushed to ashes. He was alone. Siis mun mielestä edelleen, mä sanon joka kerta sen, mutta nämä välinäytökset on ihan uskomattoman siistejä, kun nämä kaikki niin kuin, tapahtumat on noissa lasimaalauksissa, ja sitten mä oon tolleen niin kuin, käynyt yksitellen läpi, että zoomataan pois, niin sä näet sen tavallaan sen koko ikkunan siitä sitten. No siis jotenkin helvetin tyylikäs. Ja tuo kertoja-ääni on ihan törkeä hyvä, nämä musiikit on hyvä. Aloittamalla hyviksellä pikkuhiljaa korruptoitu pahikseksi, se tekee pahiksesta vielä pahemmin. Siis mä oon kans vähän samaa mieltä, mutta te halusitte heti alkuun kuulla douchebagin, nyt ajetaan douchebagilla sitten heti alkuun. Either die a hero or live long enough to see yourself become a villain. Näin se vähän mennään. Kanaali tuossa taustalla. We must leave. It's not safe here. They're all dead. You don't want to join them, do you? Then give me your hand. Aika badass, tonne maagi tulee vaan out of nowhere. Kuoliko se siskokin? Ei pitäisi koskaan poistua keittiöön. Nää tulee kriittinen onni. I thought you'd have a stronger stomach than that. Come on. Save your energy, boy. Tarinan mukaan isä tapettiin ja tytär ja äiti vietiin mukaan. And if you'd stayed, you'd be as dead as the rest of them. Come with me. My name is Maze, and I'm the head of the Guild of Heroes. Sangare, you must have heard of it. Kilta. You'll find nowhere safer in all of Albion, nor a better place to call your home. And if it's vengeance you want, you'll need the training. Jos olisi oikeasti joku tällainen opiskelupaikka, pois opiskelitteen sankariksi, niin mä ehkä hakkisin sinne. Here we are. I'll introduce you to the Guildmaster. He'll be your guide from now on. Guild of Heroes. I have a new student for you. Put him in the dorm upstairs with the girl. You don't look much like hero material to me, but Maze knows what he's doing, I suppose. Well, follow me then. You'll be sharing this room with Whisper, one of our brightest young pupils. She's playing in the woods right now. But you'll meet her in the morning. For now, you should get some sleep. Rapulaisen näköinen. Your training starts tomorrow. Ei, sankarikoulussa ei missään nimessä käytä kypäränsä. Ne opettaa se heti. Opettaa se heti alkuun. Sankarit ei käytä kypärää. It's time to wake up. You must be my roommate. Shorter than I expected. My name's Whisper. I've been here for a month. Had the room to myself till now, too. But that's all right. You know you talk in your sleep. Sounded like a bad nightmare. Happened to a lot the first week.
Some don't even last that long. You won't either if you don't get moving. The Guildmaster is waiting for us in the map room. You don't want to be late on your first day. Follow me. Selvä, selvä. Mä muistan, eikä me vielä näitä, eihän tässä pääsekään sitten, okei. Heti pussin päähän ensimmäisenä aamuna. Looks like the Guildmaster got tired of waiting for you. He's probably at the training grounds across the river. Let's go! Kyllä niitä jonkin verran löytyy pelejä, missä tota noin, saa itse valita vähän sitä omaa taustaa, mutta se, että kuinka paljon sitten muokkaa sitä pelimaailmaa, niin niitä this ei hirveästi, mutta... Shop. When you're older, you can buy stuff here. Mutta esimerkiksi niin biovaralla löytyy kyllä. Kotorit, eli Star Wars Knights of the Old Republic, siinä on tosi vahvasti läsnä se hyvis-pahis asetelma, mihin suuntaan sä käännyt. Ja Mass Effecteissäkin on, vaikka se nyt ei suoranaisesti ole hyvis-pahis, mutta... No, mutta tota, sinnekin kuitenkin pystyy valitsemaan vähän sitä omaa tietä ja... Tai aika paljonkin sitä omaa tietä ja... Mä katsoin, että tuolla jotenkin tuo niin kuin roikutti sitä päätänsä tuo Guildmaster tuolla. Mutta ei sentään. Ui, anteeksi. Siis mä oon vähän jotenkin flunssani olo ollut. Tänään. Mä tiedän vähän sen viluja. Vähän kurkkua vähän sellainen. Mulla huomenna on tota noin toinen rokote. Täkään ottamassa. Okei. Spacella otan tähtään kiinni. Sitten vetään turpi. Not making much of an impact there, are you? Here, try with this. Yes, stick. Todellinen sankarin ase. Niin miten tää toimi? Kuu oli, joo, kuu oli, että se otti aseen esille siitä. Oikeassa alakulmassa näkee ton tota noin hoodin. Se aika pieni kyllä. When you destroy an enemy like this dummy, it drops an experience orb. Orb. These orbs contain the knowledge gained from killing the creature. Kuinka paljon tällaisella training dummilla on tietoisuutta? Now pick it up. Yay. Well hyvä done, me. Lad. Lauantaina then, toki. That's the guild alarm. Sounds like there might be something loose in the woods. This is a good opportunity to test your spirit. I'll wait for you at the guild woods entrance. While you deal with the problem. Once you're done, we can talk about starting your training. Ensimmäinen. Tässä siis FPS ei toimi. Tää on hirveän alhainen tää FPS tässä tota, no, valikois, mitä ei täynnäksi ei hirveä. Quest start, melee combat testi, 20 kultaa, 30 rinouvia. Kill the beetles infesting the guild woods. Mä tykkään tästä, että niinku oikein tota... F9. Tässä oli tosi randomit nämä näppäimet. Tykkään tosta, että ihan niinku killan hälytyskellot soivat, niin lähettää nuorimman pojan sinne, että joo, mene hoitamaan tää. Sä et tässä ole kiltalainen vielä, mutta mene hoitaa. Me katsoa, että homma toimii. Siis joo, kuullut kans tosta tokasta piikistä, että siitä saattaa tullakin vähän niinku jälkioireet. Mulla ensimmäisestä ei tullut muuta kuin käsi pikkasen kipeäksi. Mutta tota... Use your stick. Selvä. Use your stick. Eli 10 beetleä pitää ottaa. Tässä voi myös kalastaa. Aina jos on tällaisia kuplia, niin siellä on kalaa. Me tarvitaan vaan onki eka. Let's go. Ei ole kovinkaan kummonen tää kombatti, tää on vaan siis käytännössä left-klikkiä. Sitten kun sä saat tarpeeksi lyötyä viholliseen, niin jossain vaiheessa sulla onko se flourish tai joku vastaava, että sä saat sit right-klikillä tehtyä, jos on se erikoishyökkäyksen siihen perään. Ja niitä voi sitten jossain vaiheessa kombottaa. Well done, lad. The beetles are all dead. Hey. You can come out of the woods now. Ensimmäinen suurteko tehty. Alilämpöä vilun väreitä. Joo, joo. Kuumainen olo riittää siihen, että pari päivää saikkuu, että heilahtaa. Varsinkin näinä aikoina, ne on kyllä ihan. Some pocket money. More gold, I'm sure the servants could use your help with something. Or you can get an early night.
En. Me tehdään varmasti sivuhommia. Joo. Muistaakseni esimerkiksi näitä omenoita, jos keräs, niin joku tota noin teki jotain omenoita. Tekikö se omenapiirakkaa justiin? Sai sille viedä niitä omenoita. On sidequest. Eli jos me nyt jutellaan tolle meidän opettajalle, niin me jätetään meidän lapsuus taakse. Ja me seuraavan kerran, kun me pelataan, niin me ollaan jo teinejä. Tai nuoria aikuisia, mitä me nyt ollaankaan sitten. Mutta muistaakseni täällä on jotain sidequestin poikasta vielä. Mitä ehkä pystyy tehdä kyllä sitten myöhemminkin, mutta... Listen. I have to make an apple pie for the guildmaster at the end of the week. Okay. But I can't find any more red apples. I only need another 4. Täällä meillä on 3 vissi. If you find enough, can you bring them back here? Yes. Yes, I will. Paljon meillä on omenia? Millä napilla me päästään? Inventory. Items. Siis meillä on 4 apina. Apple eli omenaa. Jos apple ja omena yhdistää, sehän vähän niin kuin apin. Eikö? Ei väärä nappi. Thanks. Thank you so much. The guildmaster will get his pie. No niinpä niin. Here. Have this. Saispa omena piirakka. Blueberry pie. Nice. Thank you so much, hero. Vähän apina piirakkaa. Mä kannan tota lopun pelin mukana. Nothing interesting. Mä en muuten näitä vissiin koskaan. Ei täällä taidakaan oikein mitään mistään löytyä, mutta... Ja tosiaan pystyy omaa hahmoa kustomoimaan. Sä löydät erinäköisiä kortteja, missä on hiuksia ja partoja. Ja sä voit niitä sitten yhdistellä. Samaten tatuointeja sun muita. Ja kaikki sit, jos sä teet itsestäs... Jokaisessa hiustyylissä tai parrassa tai tatuoinnissa on aina se, että nostaako se sun komeutta vai pelkääkö ihmiset sua vai nauraako ne sulle. Niin. Niitä saa kans vähän säädellä silleen, että voit tehdä itsestäsi pellen. Kun sä kävelet kaupungilla, kaikki vaan nauraa sulle. Siis mä en oo pitkään aikaa omena piirakkaa kyllä syön. Onko täällä? I did it in 50 seconds! No one has beaten that! We're discussing whether I'm the fastest apprentice in this guild. I ran to the demon door and back in 50 seconds. Beat that. Okay. Mä voin koittaa. Right then. Get to the demon door and back. Missä se oli se demon? In 50 seconds. Too real. Vähän kyllä joo. No chance. I'm the fastest guild apprentice by miles. Se niinku lähti jo voi lue. Mä ajattelin, että se tulee joku sellainen niinku get ready, set, go. Se niinku starttasi jo. Meillä on 40 sekkaan aika. Pois eestä. Niin pitää vielä takaisin juosta. Ei tää oli kyllä farssi, tästä ei tullut mitään. Tästä todennäköisesti ei tullut yhtään mitään. Mikä riittää, että sä oot Demon Door? Oot sä nyt Demon Door? Ja nyt me on jumissa tässä. Joo, ei kyllä tää oli ihan täys farssi. Mä sanon teille, että chatti, tää ei riittänyt kyllä mitenkään. Ja Demon Doorit on sellaisia ovia, mitä tästä pelissä löytyy. Mä en muista kuinka monta kappaletta, mutta näin ne vaatii sulta jotain. Niin ne avautuu. Ja siellä on yleensä joku aare, siellä saattaa olla uniikkeja aseita tai vastaava. Joku haluaa, että sä oot älyttömän komea, joku haluaa, että sä oot lihava, ja joku haluaa, että sä teet jonkun pahan teon tai jotain vastaavaa. Ihan hauskoja no. Okei, nyt mä teen. Go! Mä oon heti mukana tässä. Heti mukana. Go. Hirveä ruuhka täällä, mitä helvettiä, mun pitäisi juosta tästä nopeeta. Siinä vasemmalla oli silver chest, ja ne vaatii silver key, eli hopeavaimia, että sä saat se auki. Tuo vaati 20 hopeavainta, niissä on kanssa aina sitä kaikennäköisiä aarteita sun muita. Hullu strategia tollanen, että sä juosta näkemättä yhtään mihin sä jokin, nyt en tiedä, edelleenkin tää on aika tiukka kyllä. Juostaako me nopeampaa, kun me ollaan sit vähän aikuisempi? Come on, go, pois eestä. Go. Yes, I am. Mä tein sen, mutta mä skippasin samalla sen tekstin. Fastest apprentice, joo. Big deal. Running's for idiots anyway. Aha. Wow. Ei ollutkaan enää minkään arvon. Iaralle kanssa tervehdys, hei. Mun mielestä aika dick move tolleen aika niinku haastaa. Sitten ei yhtäkkiä olekaan mukaan mikään.
Onko se tuolla ylhäällä tuo? Kun tässä on niinku yksi questi. Mä menen käymään tuolla vielä, sit me voitais lopettaa tää lapsena oleminen ja kasvaa aikuiseksi. Eikö Maisin huone oo täällä? On. The journey's length is of no consequence. The oracle must be protected. How can you be so sure? We might need you here. Who knows what battle we might face? Who the fuck is that zombie dude? The signs are too strong to ignore, and the Northern Wastes have been too long isolated from the Guild. There is much I may learn there. Well, I hope nobody thinks you're running away from a fight, trying to cheat death again. You know how people talk. Talk is of no matter to me. May death close his eyes to you, Maze. What are you waiting for? Come in. Se ties koko ajan, me ollaan tässä herrajestas. He was a great hero once, back when he had flesh on his bones and blood in his veins. He's just a shell now. What does he know of the choices we have to make? Of what it takes to get things done? Niin. Oliko se siinä? Se oli vissiin siinä. Onko me jutella sulla aina? No, boy. You're supposed to report to the Guildmaster, not me. Sorry, siitä. Ei ollut tarkoitus. You can always find out where he is by looking at your map. Voi vaan rikkoa neljännen seinän tolla. Jack of Blades! Täältä löytyy kirja. Saanko mä lukea niitä josta? History of the Guild. Koska mä haluan lukea noita. F5. Jep. Kyl. F6. Mihin me mennään? Mennään inventoriin. Meneekö se ito? Items. Ei, se oli money. Mihin? Meneekö ne hero-statuksi? Onks logbook? Books. Jack of Blades, okay. He is known by no one, and he is known by all. He is said to be as ancient as the Old Kingdom, and yet he has the strength of 10 heroes. Some say he is not of this world, and has come to us only for the pleasure of death and destruction. Some say he is but a legend, and the mask has covered the faces of dozens over the centuries, all claiming to be the same Jack of Blades. Whatever he is, he prevails in stories and in nightmares, and he is feared by even the Guild. Okay. Tää olikin vähän pidempi. Passage at the back of the book has been marked out. The tale of the Avostir, the mythical sword that would one day strike down and all evil emerge after the death of Solzius, the most powerful mage ever to train in the Guild. Solzius famously died closing the vortex that threatened to engulf the city of Powerstone. In order to perform this most dangerous of spells, Solzius required an object to focus all his will into one point in space. He took the sword of a fallen god and imbued with it with all his powers before casting it into the mystical void. The explosion killed Solzius and those around him, and the sword disappeared along with the vortex. A legend soon began to spread that the sword still existed in this world, hidden somewhere deep in the Guild, and awaiting a hero worthy of wielding the formidable might of its blade. Voisikohan meistä tulla niin kova sankari, että me saatais löydettää se miekka jossain vaiheessa? En tiedä, ehkä. Mut joo, lähdetään eteenpäin. Mennään juttelen Guildmasterille ja lopetetaan meidän lapsuus. Opetetaan lapsuus tähän, tai ihan lapsellista tällan kepin kanssa huitannut täällä ympäriinsä. Kersä käytännössä hölkkäs tonne ovelle ja takaisin jätkän suolan. Mut siis kela, jos sä oot saavuttanut elämässä jotain, mistä sä oot super ylpeä, ja sit joku 7-vuotias tulee ja pieksee sut siinä hommassa. Kyllähän se vähän harmittaa. But you have many hard years of tasks and preparations beforehand. Jumala varvasteli. Nyt lopetetaan. Lopetetaan tää tuo. The Guild was now the boy's life. The memory of the Oakvale flames still scorched his mind. But soon he had no thought other than training. And he became stronger and more agile with every passing year.
His days were filled with grueling exercises, the nights with study in the library. Finally, he was ready to become a guild apprentice, just as Maze had foreseen. The real training was about to begin. Spoilers tässä missään vaiheessa oikein kunnon treeningiä. Get out of bed, lazy bones. Lazy bones. We were supposed to meet the guildmaster on the other side of the river. But that was an hour ago. Kato, siinä me ollaan. We better get nuori going. Komea mies. Race you there. Ei nyt tee ruveta juokseen kiinni. Kattokaa nyt herran jumala näitä Disney-silmiä. Mikä mahtava sankarin leuka. Oikein oi klaan komea. Hanskat on edelleen aika valtavat. Joo. Ja edelleen keppi selässä. Se keppikin on kasvanut tässä vuosien varrella. Se on mun mielestä ihan parasta. Älä nyt kun mä tutkin nää kaapit täältä ja katso löytyykö täältä jotain kivaa, koska muistaakseni täältä löytyy jotain kivaa. Gryndon tatto! Noni. You have found a tattoo card. Take it to the tattooist and turn your body into walking gallery of beauty or a revolting freak show. Mhm. Kaikkia mahdollista löytyy. Love story. Pitääkö mä lukea se? Mä en oo ikinä noita kirjoja lukenut, joten kyllä mä haluan lukea. Mitäs paina F6? Ei se mene ton. F7. Mehän voidaan olla siis alasti myös, jos me halutaan, ja koska niin kyseessä on brittiläinen peli. Mä en osannut tehdä sitä. Koska kyseessä on brittiläinen peli, niin totta kai pitää olla Näin. Ihan merkkarinäköinen naama. Siikakka näitä käsiä. Valtava. Ei ollut hanskat isot, vaan ne oli koko kaverin käsi oli iso. UG-käsi, mikä oli F6, F7. Vähän häiritsee tää. Miksi me näytetään, että meillä on kaljut? Me ollaan kaljunnuttu tässä jostain syystä. En tiedä. Järkyttävä tilanne. Mihin se menee? Onko se nelosessa? Okei, se on nelosessa. Ei oo. Eikö se vaan mene tänne? Se on hero-status. Lock. Menee vähän pitkän kautta tää. Mitä sanon love story? Ralph was a hero who fought bravely and well, but his face showed the scars of battle and frankly, no woman would look at him. Oh, poor Ralph. In his despair, he robbed an ancient trader barons of Greatwood and bought a house and pile of presents to give out. Woman fell at his feet and eventually he chose a gorgeous one to marry. But too late, he realized that the type of female who is impressed by gifts and houses is too shallow to make a good bride. So Ralph decapitated her and waved her lovely head about in triumph, and the phrase trophy wife was born. Eihän, oi tu Ralph. Wow. Joo. Näin se meni. Oi et. Aivan älytön. Siis tää on ihan paras. Mä tykkään tästä huumorista, mitä tähän on laitettu. Tääkin on niinku. Vähän ehkä tälleen rikkoo tää neljättä seinää tässä. Three Haikus by Mikko the Bard. Nekin täytyy lukasta. Oi et. Muista, että täällä olisi ollut hiuskortti kans jossain. Katsotaanko mä nää molemmat? Katoin. Joo. Ihan kun mä muistelisin, että täällä olisi ollut uudet hiukset jossain. Mikähän nappi se nyt olisi? F9. Eikö F9 menee vaan tuon? F10. F11. Okei, se menee F11, muistakaa se. Terrible beauty, building scream in agony. Oakwell is burning. Warrior of mage. Choose evil or choose goodness. A beard or mustache. Sword of Albion. Sleeping until the true blood flows red on its blade. Mun mielestä niin kun Aika mage. Luit kirjaa, eihän mä muista, että mä oon siinä pelailussa mitään. Sitähän on aikaa, kun me ollaan vedetty. Mut tää on 100% lore playthrough. Kaikki luetaan, mitä luetaan. Sehän on se juttu. Tale of Maxley.
Toivottavasti nyt ei vaan hirveän pitkiä. Mä edelleen sitä mieltä, että pitäisi löytää jostain hiuskortti. As everyone knows, hoppes are stupid creatures, but every so often a clever one comes along. Muxley was one such hob, and tired of eating raw flesh and sleeping in streams. He left to seek his fortune in the world of humans. He murdered noblemen and stole his clothes, dressed up and walked tall on the road of Powerstone. When he arrived, people complimented him on his appearance. When he answered, his hoppegrunting gave him away. The guards killed Muxley and put his head on a spike. It is better to keep quiet and be tough and thought an idiot than to open one's mouth and prove it. Näin. Elämän viisauksia. Parempi olla hiljaa ja antaa muiden luulla, että sä olet idiootti, kun se, että sä avaat suusi ja kerrot kaikille olevasi idiootti. Näin. Siis Black and White on... Mä muistan, mä oon joskus... Olisiko ykköstä tai kakkosta pelannut? Eli siis näitä jumalpelejä. Missä sun täytyy olla jumala. Sä liikutat sellaista kättä ja katot, kun sun yhteiskunta kasvaa. Ja siellä on monstereita, mitä sä kesytät. Ne oli, mä muistin, että ne oli hauskoja pelejä. Sanoksi jotain? You talk to the guildmaster. Then we can get started. Selvä. You can put that old stick away. My stick. We'll begin training with real weapons now. Joo, Lionhead Studiosin, kyllä. Niin Black and Whiteit oli kans, joo. Että ne oli kans Lionhead, joo. Iron Longsword, ai että. Kyllä kele. Come on then. Let's see what you've got, farm boy. Farm boy. Mikäs tän naisen nimi on? Jos tuo blokkas. Whisper. How did that get through? Whisper on ainut hahmo mun mielestä, kellä on tollanen... sauva tässä koko maailmassa. Siis mun mielestä tässä ei niinku itselle ei saa mitään muuta kuin miekkoja tai kirveitä tai vasaroita. Ei saa tuosta sauvaa. Staffia. The life of a hero is a dangerous one, and you must learn to block your enemy's attacks if you expect to live long. Whisper will try to hit you, but you can block her attacks with your sword. Selvä. Not all blows can be blocked, but you should be able to handle anything Whisper can throw at you. Noo. Kyllä Whisper voi heittää muuhun jotain sellaista, mitä vaan voi blokata. Joo, se movie, se on aika kiven alla. Se on tosi kova. Eli se on sellainen Theme Park-tyyppinen peli, missä sä teet leffostudio ja saat ite tehdä elokuvia siinä. Ja se menee kans niinku vuosikymmeneltä toiselle. Alkaa sieltä, mistä elokuvat alkoi. Ja päätyy ihan moderniin ajanjaksoon. Kato, sinne tuli. Whisper ja Thunder. You could say that. Whisper told me you've got a training with some fanboy. Maze thinks the boy has great potential. Enough to keep up with my Whisper. Thunder on erittäin tunnettu ja rakastettu sankari Albionin maailmassa. All right, children. Let's see who has learnt the most in their training. This will be a no-holds-barred duel. Just like your final melee test. Prepare yourselves. Selvä. Kato. E-frameil vielä. Tää olikin Dark Souls koko ajan. Herranjumala. Tiikerille kanssa täydessä. Älä viiti sanoa tollaseen juttuun. Aina mä pelaan mitä pelejä mä haluun pelata, perkele. Taas uusi peli. Milloin pelaat vanhat pelit loppuun, etkä aloita aina uusia pelejä, kun on hirveästi pelattuvia pelejä. Siis faktahan se, että mä rupesin pelaamaan tää sen takia, koska mä sain selville, että Fable 2 on mahdollista palata PSL xCloudin kautta Game Passissa. Joten sen takia mä innostuin ja mä halusin aloittaa tän nyt. Tiikerillä on oikein mukavaa maanantaita kanssa. Okami, joo, kyllä mä se joo. Do you want to repeat melee training? Ei mun tarvi. Mä oon omasta mielestä aika hyvä melees. Aika hyvä melee-mies. Mitäs sen tiikeri viikko? Okei. Okay. I heard you did very well at the melee. Siikattaa. Not bad. Tästä ei huono. Are you ready for your archery training? Let's continue our training with the bow.
you a longbow. To begin with, you see if you can hit the three stationary targets. And put some effort into it. The longer you pull back your bowstring, the more damage you will cause. But make sure you stay within the circle. Selvä. Niin Eela sai, joo. Mähän se meni. Now lock onto the target. Niin tässä oli tosiaan tää, että sä pystyt joko tälleen niin kuin suoraan targettaan. Tai sitä voit tähdätä itse. Pelkki headshot. Well done. 5 vuotta on odottanut Okkaamia. Tulee tapahtumaan. Unfortunately, most foes don't stand still. Tulee tapahtumaan. Mä luotan tähän tilanteeseen. Mäkin luotan tähän tilanteeseen. You have a minute to score. Harkkapäivä kyllä miehen aika tyhjiä. Monta tuntia piti olla putkeen skarppina ja hirveästi uusia juttuja. Ihmisiä info. Mikä juttu? Ihmisiä info. Pikkuhiljaa kuin tottu. Mikä siis harkkapäivä? Mikä mä jotenkin oletin, että sä rupeat saan treenaan. Jätän workoutta. Mutta ilmeisesti jotain koulujuttuja sitten siis. Niin. Let's see what you can do. Come on, lad. Get your bow out. Sitten meidän pitää präiskiä näitä. Oispa osun. Yes. Tuo. Miten ei tuo mukaan osunut? Se oli täydellinen ennakoin. Tuokin oli täydellinen ennakoin. Mä en osu mihinkään. Tää oli aivan farssi tää. Tää oli aivan farssi. Ihan tos. Plenty of power. Lovely. Plenty of power. Ja sinne kolahtaa. Paljon meillä on aikaa. Eihän meillä ole mitään aikaa enää. Mä osun näihin mihinkään. Paljon meillä on pistettä? 155 pistettä. Onko se hyvä? Ei varmasti oo. Good strike. Ehkä mä vaan tykitän tota. Come on. Excellent shooting, my lad. Opiskeluun liittyvää työharkkaa. En mä mitään reenaamisesta ei hyödy kukaan mitään ikinä. Sainko mä joku hyvät pisteet? Koska mun mielestä jos sä saat tästä niinku, niin sä saat paremman. Jos sä saat niinku high score. Mä otan uuden, mä otan repeat. Well, let's try that again. Koska sun pitäis saada siitä hyvä ase. Let's continue our training with the bow. To begin with. See if you can hit the three stationary. Sattu pieni farssi, joo. Pieni farssi. The longer you pull back your bowstring, the more damage you will cause. Aha, ihmeessä näistä oppaista. Okei. Nyt mä teen tän. Tää veti tän koko jutun alusta. Mä ajattelin, että me päästään vaan siihen kilpailuun. Vai onko se siinä kokeessa? Well done. You hit all the targets. Unfortunately, most foes don't stand still. Se taitaa olla vasta siinä kokeessa, joo. Tää oli chatti, tää oli farssi. Tää ei ollut mitään muuta kuin. Marvelous. Ei mitään muuta kuin tyhjiä lupauksia. Ei voi olla totta. Excellent. Jos mä vaan niinku spämmin tähän, eikö se ole aika hyvä? Mä saan 31. Joo, tästä tuli ihan hyvä. 12 pojoa per laukaus. Tämähän on helppoa pisteyttämistä. Mä teen siinä kokeessa kanssa sitten, kun tää on nyt treeniä vaan. Sitten meillä tulee se koe jossain vaiheessa. Heti kun mä vaan osuisin. Joo. Unohtakaa kaikki. Excellent hit. Keep them coming. Saako tosta siitä saa sama. Excellent hit. Keep them coming. Eli se vaan kannattaa ampua sitä. Joo, tää on paras strategia, tää on meta. Ei mitään muuta. Plenty of. Excellent shooting, lad. Nyt olen kanssa tervehdys, joo. Täällä on päivä vaihtunut yöhön. Mä en tiedä, että tää liikkuu tässäkin tää aika. Nyt mennään eteenpäin. Continue. Next we will learn about the ways of the will. Aika ätäkkä farsi, pikkasen kyllä niinku. I'll be heading to the island by the waterfall. Okami Switchillä se peli kiinnostaa paljon, susi on mun lempieläin, vaan koskaan pelannut pelisarja mitään pelejä.
paljon hyvää kuullut kyllä Okamista. Paljon hyvää kuullut kyllä Okamista, ja kyllä se jossain vaiheessa tulee ehdottomasti kans pelattua. Mutta en osaa sanoa yhtään missä vaiheessa. Niiltä on Venäjälle vissiin, että tulee tuo... Tuo sillä aikaa tuijottaa meitä tyylikkäästi. Pulla ja sämpylä olisi kans ihan kiva kyllä, jos löytys. Jaa, onko se kauan ollut täällä odottamassa meitä? It's time to learn about will powers. We'll begin by striking these strong dummies with lightning. All right. Let's see what you've got. Miten salami toi left shift? That's it. See how many you can hit in half a minute. Yllätys salami lähti sieltä. Siis itse tykkään Fable. Kuuluu kyllä ainakin tää ykkönen varmasti omaan top 10 listaan. Mutta sehän on vähän miten tykkää. Onhan tää vähän vanhentunut ja ei välttämättä ihan niin kivan näköinen ja näin, mutta. Mut tykkään kyllä kovasti. Guildmasteri. Sori, ei ollut tarkoitus sua sähköttää. Wow. Vähän kovaa. Excellent use of magic. En halua tota noin repeat. Very good, you have learned the three hero disciplines. We can now move on to your final test, if you're ready. Or you can spend some more time exploring the guild. I believe Whisper is about to go into the guilds, if you wish to join her. Mä uskon, että me mennään sinne, koska sieltä saa lisätehtävän. Käydään tekemässä se. Ja monta harmittaa, kun täällä on yö. Mulla meni niin kauan vissiin tästä touhusta, että oli yö. Oli yö. Ja mä uskon, että mulla on sen verran nauhoitettu tähän jaksoon. Me varmaan lopetetaan tämä jakso tähän. Mä menen tähän kohti. Tuo on vähän turhan valoisaa. Turhan valossa. Älä ota miekkaa sille. Me tähän. Tää on hyvä kohta. Näin. Hei, kiitoksia kaikille seurasta. Nähdään seuraavassa jaksossa. Tämä oli palanen Fabeli ja katsotaan, jos me ensi kerran päästään jopa tästä koulusta läpi. Joo. Taas hyvin kiusallinen erilainen lopetus ikinä, mutta nähdään seuraavassa jaksossa. Heippaa!